kilpikäden torjunta Starkilta. Ja sitten Mikael Granlund pistetään nyt aika kovaan paikkaan tässä. 18 vuotta, rapiat päälle, Helsingin IFK. Katsotaan mitä tapahtuu. Granlund tulee komeasti ja tekee hienon maalin. Ja Suomi voittaa Venäjän rangaistuslaukauskilpailun jälkeen. 5-4 Mikael Granlund iskee ratkaisuun. Ja kun puhutaan näiden nuorten pelaajien henkisestä kantista ja kovuudesta, niin mun mielestä tämän maalin jälkeen tarvii enää Granlundista käyttää, että riittääkö henkinen kantti. Ja tää on niitä, muistetaan ketä näitäkin maaleja on aikaisemmin tehnyt, Poppa ja kumppanit, niin loistava maali. Aivan huikea harhautus Granlundilta ja hän huipentaa myös kyllä tämän ensimmäisen aamaottelunsa kaikesta hienommalla tavalla. Nousee heti joukkueen ratkaisupelaajaksi. Puhutaan kuitenkin todella nuoresta miehestä. Niin, mutta hän on ollut aina, missä joukkueessa vaan hän on pelannut, hän on ollut ratkaisupelaaja, on näköjään A-maajoukkueessa. Tässä vielä tämä Granlundin komea harhautus. Suomi tosiaan voittaa Venäjän 5-4 ja turnaus jatkuu lauantaina ottelulla Tsekkiä vastaan. Ja turnauksen kaikki ottelut MTV3 Maxilla ja katsomossa. Me MTV3 puolella lopettelemme tähän.